여기 파티를 열기로 하는 미쿠가 있습니다. 형은 경험이 없는 미쿠에게 이번 파티에서 탈출을 하라고 하죠. Joo, eli sä voisit kutsua ton Mimmin sen frendei sinne. Liha melkein pilalla, kun siinä kasvaa karvaa. 형은 알지도 못하는 여자애랑 하라고 부추기죠. Sanna. Haloo? No moikka. Kukas siellä? Pyysit? Alkoi pikkuproidikin vähän heräämään. Muista, että aina kun voi sanoa ei, sä voisit sanoa myös joo. 그렇게 파티가 시작되죠. Ihan pakko paljastaa sulle yksi juttu. Hei, sä hengaat se Karlon kanssa. Mun ja Karlon juttu. Ei se ole yhtään vakavaa. Sä olet olla jo aika naamat. Mä oon ollut ihan vitun sekasin sun kanssa. Mitä sä haluaisit paljastaa mulle? Mä oikeesti dikkaan susta. Mäkin kyllä dikkaan. Ota nyt jo suutele mua. Mun kanssa kannattaa sitten olla varovainen. Mistä viestistä koulta ottaa uusiksi? 미쿠의 부모님은 엉망이 된 집을 보고 난리치고 휴가차 미쿠를 별장에 데려가죠. Mikä saa sut pistää meidän kämpän uusiksi? Miksi te edes tulitte himaan? 그때 엘리아스가 나타나죠. Ai, siis mökkinaapureita. Mihin te olette oikein muuttanut? Olemme siis oltu jo 12 vuotta. Rupeamassa grillaa ihan kohta. Haluaisitko sä tulla mukaan tai hakea sun perheen ja... Sä oot kyllä tosi nätti poika, Elias. Sä saat varmaan kaikki sun luokan tytöt. Hei, mitä sanot? Pitäisikö mennä huomen kalaa? Mennäänkö me mennä laituribaariin? Hei, heitä sun numero. Mennään dokaa huomenna. Mun puhelin on paskana. Ota toi. Jos mun mutsi soittaa, niin se on sit mä. 엘리아스의 사진을 보고 자기 위로를 하는 미쿠. Lähdetäänkö veneilee? Ai nyt vai? No mennään vaan. Onko sä hakee mut? Mä oon kohta siinä. Pistä pari pissiä. Pidi yhdet bileet. Jos mä olisin tiennyt sut, niin totta kai sä olisit ollut listalla ekana. Oliko sulla joku mimmi täällä? Kesähoito? Mikä? Ei täällä oikein ole ketään. Tää on niin kuollut mestä. Alkaa kyllä olla jo vähän huppelissa. Alkanut rööki maistuu vai? Joo, no viina. Mulla on ihan jäätävä hedari. Kauntelon juttu. Joku yrittää ottaa sua kiinni. Mä oon lomalla. Mikäs vitun sodomiitti tää on? Mitä vittua siinko? Mä luulin, että sä oot... vittu jossain. Mun pitää mennä pois. Mut kyllä me mun puolesta voidaan olla ihan frendei. Niin. Mä oon välillä vähän spontaani. Et sä nyt vähän pussaili, sua ei välttämättä edes susta homo. On siis ollut yhden tytön kanssa. Mitä, onko sulla ollut muija? Ai, oot sä niinku bisse? Mä oon Elias. Eli sä oot aika syvällä kaapissa vielä. Haluut sä lapsia? Mä haluan oikeanlaisen tyypin. Me ollaan ainakin siinä aika erilaisia. Laitoin sen tohon pöydälle ja sit se ei enää ollut. Mikäs helvetin HC-paineet tällä jätkällä on? Me vetää käteen, kun spennaa noin vitun paljon. Mitä ois, mennään tuohon pihalle ottaa vähän matkaa? No sit vittu mennä! Vittu, mä vaan Karju. Mikä? Karju. 미쿠는 엘리아스와 사랑을 나누죠. Mä ajattelin teet kissoja koirien kanssa. Mä sit on myynyt teille kaljaa. Vitun se lähden menee.
Ei mulla mitään homoja vastaan oo. Kun ajatella turpaa. Ilman syytä. Japan puhelin käy ihan kuumana. Mä tein sen pänät tossa pari viikkoa sitten. Ei ollut monta päivää kuivamena, niin piti pistää ehditään sulle joku reboundi. Pyörii, että mitä on tapahtunut ja mitä sä oot... Miten sä antaisit vaan olla? Mitään rauhoittaa. Ei vittu nyt mitään tollasta. Me sekoillaan. Pidetään hauskaa. Miksi se voi riittää? Jopa on ihan agrone ja... Jos auttaa iisistä, joten me selvitetään tää homma, tai me laitetaan juttu kokonaan jäihin. Olisiko se sit jees, että lopetetaan tää meidän säätö sit kun lähdetään Landelta? Omat loppuun asti. Niin, siihen asti, että kesäkelit päättyy. No sit me voidaan lentää etelään. Onks teillä niinku 2 möksää sit? Joka on siellä Espanjassa. Niin siis mä ollaan täällä... Sen takia kun mökin kamat pitäisi siirtää. Mut sietti Fajan. Faija muutti Lasi ilman massia. Myytä mökin siellä. Siis oltiin ulkomaalaisille. Me voidaan kyllä jeesaa teitä siivoo täällä, et ei siinä mitään. Ei tarvi jeesaa, ei me olla siivoamassa. Mitä tapahtuu? Kelasin lähteä takas stadiin. Aha. Miksi? Mä haluun vittua täältä. Mun mielestä meillä kyllä voi olla vielä ihan siistiä. Kuinka siistiä sulla on? Ota luuris. Kattellaan. Olisiko se ihan vitu auto, jos mä olisin homo? Mikäs siinä? Mä oon homo. Mä oon vaan niin iloinen, että olit siinä. Et kattonut koneen selaushistoriasta, miten paljon kaikkea homopornoa, ja mä oon luullut, että se on easy. Oot sä vielä lähes? Se vieläkin tuntuu, että sä vaan keksit koko juttu. Haluut sä hengaa? Mutsi luulee, että faija on homo. Mun mutsi luulee, että Faija on se elämän rakkaus. Jos sovitaan, että pidetään nyt hauskaa ja nyt ei olla nyt ainakaan täällä. Jäbänkaan joku 2 vuotta ja sit mä vaan katosin. Mä en jubaa senkaan. En mä halua jupaa senkaan. Se haluu jubaa sunkaan ja se vituttaa sua. Niin, koska se haluu mut takas. Tuut sä takaisin ne syksyyn? Mulla ei ole enää mitään ongelmaa. Sen kun meet ja teet ihan rauha. Ja onneksi kesähän on vielä jäljellä. Kattellaan. 미코의 모습으로 영화는 끝이 납니다.